Mulla ei oikeastaan itse asiassa ollut mitään yhtä unelma-ammanttia, että miksi mä haluaisin tulla isona nuorena. Mä kiinnosti aika aikaisin niin kuin luonnontieteet ja yhteiskunta, mutta ei mulla ollut ikinä mitään yhtä unelma-ammanttia. Mä oon aina tykännyt paikoista ja yhteisöistä, joissa on hyvä tekemisen meininki. Ja lukion jälkeen mä päädyin opiskelemaan Aalto-yliopistoon tuotantotaloutta vuonna 2011. Ja sieltä mä löysin ehdottomasti yhteisön, jossa on ollut hyvä tekemisen meininki. Ja niiden mun opiskelukavereiden kautta päädyin mukaan Aalto-yliopiston alla toimivan yhdistyksen Aalto Entrepreneurship Societyn toimintaan, joka on käytännössä tämmöinen opiskelijavetoinen järjestö, joka edistää opiskelijoiden ja koko nuorien yrittäjyyttä. Ja sitä kautta päädyin myös Slushiin vapaaehtoisesti vuonna 2012. Ja tykkäsin tekemisestä sen verran paljon, että jäin sitten osaksi tiimiä järjestämään seuraavan vuoden tapahtumaa vastasilla rahoituksesta ja taloudesta, sitten yhteistyökumppanuuksista ja nyt sitten viimeisen vuoden mä en ole ollut koko tapahtuman vetäjä. Musta hyvän johtajan tärkein tehtävä on luoda omaan tiimiinsä semmoinen ympäristö ja kulttuuri, jossa kaikki tiimin jäsenet pystyy loistamaan ja kasvamaan ja kehittymään. Asettaa selkeitä maaleja ja sen jälkeen antaa tiimille vapauden löytää oikea tie kohti sitä maaleja. Musta joku on tosi hyvä vertauksen siitä, että hyvä johtaja on vähän niin kuin puutarhuri, joka pitää puutarhastaan huolta, mutta loppujen lopuksi kaiken niin kuin parhaansa tekee sillä, että se rakentaa sinne hyvän ympäristön niille kasveille kasvaa. Mä koen olevani kohtalaisen päämäärätietoinen ja kunnianhimoinen, että kun joku tavoite asetaan, niin sit sen on eteenpäin paljon. Mutta samaan aikaan on pitänyt pysyä tosi nöyränä omalle tekemiselle ja niin kuin mitään ei saa ottaa annettuna niin sanotusti. Ja sitten totta kai täytyy sanoa, että myös aina pienellä sattumalla on aina vaikutus siitä, että on ollut joskus oikeassa paikassa oikeaan aikaan ja sitten ei ole pelännyt tarttua mahdollisuuksiin.